No niin, tervetuloa katselemaan kalenterikansia. Nämä on weeksi kokoisia. Ja niin, tässä mulla on nahanhoitoon tarkoitettua salvaa, voidetta, miksi tätä haluaa sanoa, balm. Niin sitä voitaisiin laittaa tänään. Ja sitten käydään vähän läpi, millaiset nämä kannet ylipäätänsä on. Mutta ensin aloitetaan noista kansista varmaan. Se nyt kaikkia varmaan enemmän kiinnostaa. Vai ei? Aloitetaan tästä, kato. Sitten vähän joudutte odottamaan, joo. Voitte skipata videoa, tai sitten mä editoin tätä pois, jos tuntuu siltä, mutta katsotaan. Tätä pyöritellään tähän tätä nahanhoitoainetta, niin sitten tää pysyy parempana tää, ja katso, tää kirkastuu tää väri vähäksi aikaa, niin sitten se imeytyy siihen ja sitten tää nahka pysyy vähän paremmassa kunnossa. Tää on sormille hirveätä hommaa, kun tässä vähän joutuu niinku painamaan. Mutta sit siitä tulee hyvä siitä lopputuloksesta. Noin. Ja toi on tosiaan myöskin toi, niin kuin tässä näkyykin, niin tää on ostettu Galleterilta tää. Et jos ostatte tämmösen, niin suosittelen ostamaan. Tää on tosi hyvää tää niitten oma aine näille nahkasille. Et tosi hyvin niinku toimii. Alkaa olemaan vähän joka paikassa. Laitetaan kiinni. Näkyvistä noin. Ja sitten päästään itse asiaan. Niin. Eli tää on tämmöstä aika pehmeätä nahkaa nyt, kun mä tän hoidin, niin tää on hetken aikaa tämmöstä vähän niinku tämmöstä nihkeetä, mutta sitten se imasee ton hoitoaineen sinne, niin sit se on oikein niinku taas käyttökelpoinen. Kun mä voisin vähän Tässä on siis tosi niinku tämmönen vahva tää vetskari. Mulla on tossa tommonen korukin vielä kaiken lisäksi laitettu kiinni. Mut siihen saa tosi hyvin eri kokoisia koruja, että tää on tosi hyvä siitäkin, että jos tykkää koristella. Niin tää vetoketju on todella vahva. Eli ei tarvitse pelätä, että menee rikki. Sitten tältä se näyttää sisältä. Mä en oo täältä sisältä oikeastaan niinku hoitanutkaan nahkaa, että se näyttää vähän nyt tommoselta. Mutta tässä on tämmönen kiva kynälenkki ja tuossa kynälenkissä on tommonen pieni niinku mikä tää nyt on? Kuminauha, että se niinku helpommin irtoaa tuolta ja sinne mahtuu eri kokoinen kynä. Ja sitten mitäs muuta? Tässä on korttipaikkoja. Tässä on vähän isompi tää tasku, tää ylin tasku. Ja sitten nämä muut on korttipaikkoja, että täältä sinne mahtuu niinku 7-6 korttia. Aika paljon mun mielestä, ja laittaa päällekkäinkin, niin kyllä siihen mahtuu enemmänkin. Sitten tässä on tämmönen ajokorttipaikka, tai miksi tätä haluaa sanoa. Kumminkin. Tuossa on tommonen verkko. Sitten tänne korttien alle saa tavaraa. Mulla on täällä jotain puhelinnumeroa, kortteja sun muita. Ja sitten täällä on vielä kirjan alla on toinen paikka, mihin saa sitten jotain, mitä haluaa ikinä,
Niinku, että tähän saa niinku päällekin, jos haluaa jonkun. Jos ei ole tätä hoponikkiä. Niin sen saa siis ihan tälleen laitettua tähän. Että ei tarvi mitenkään niinku olla hirveästi kiinni. Tää nyt on vähän jo pullukkana tää mun hopo. Niin sitten käydään läpi vähän tätä mun kalenterin sisältöä kanssa. Eli mulla on hoponikki, teko, miten se sanotaan, en osaa hyvin. Mutta mä en oo käyttänyt näitä kuukausiaukeamia ollenkaan, enkä mitään oikeastaan muutakaan silleen hirveesti. Et täällä on tämmösiä niinku tyhjiä aukeamia välissä, että mä en oo kerta kaikkiaan jaksanut. Ja sit mä teen niihin joskus jotain niin kun, sit täällä on jotain tämmöstä pientä joskus aina. Siis mä teen ihan tosi rennosti, että ei mulla mitään, että pitää tehdä. Ja sit tää on nyt tää uusin aukeama, mikä tuolla Kalenterimanian ryhmässäkin oli esillä. Niin tässä on tää kuitti. No, irtoako se nyt vielä tosta irtoa? Joo. Niin tämmönen tosiaan. Ja mä oon tykännyt kirjoittaa tosiaan tuolla kaunolla, koska sitten sit saa vähemmän selvää. Ei haittaa vaikka laittaa johonkin. Ja täällä on näköjään jotain lippulappusia välissä. Mä oon laittanut vahingossa. Laitetaan toi tonne takaisin. Niin ja sitten täällä on tää mun mikä tää on, arttiosio. Ja sitten täällä on jotain mun omistamia kiviä kautta kristalleja. Ja sitten mitäs muuta täällä hupossa on? Täällä on jotain lyhenteitä. Täällä on niinku sitten tämmöstä ihan perus kirjoitustilaa. Tää ei oo mega, niin tässä ei oo niinku sen enempää mitään ihmeellistä. Joo. Kyllä tää on aika nähty tämäkin. Itse asiassa mä en oo laittanut personal infoa vielä, että ehkä se kannattaisi laittaa, niin jos hukkuu. No, en mä nyt usko, että se hukkuu, mutta. Joo, voisin ylytä nopeasti tämän sisäpuolenkin tästä, niin sitten sekin on tehty. Kato, heti tää väri tulee jotenkin paremmaksi, en tiedä. Kyllä mä tykkään, että se on vähän hoidetumman näköinen. Ja tältä se näyttää sitten vasta niin kuin laitetulta. Eli tältä se näyttää niin kuin riisuttuna. Aika mun mielestä ihana ja niin kuin ollakseen niin kuin käsityönä tehty, niin mun mielestä tosi kuitenkin niin kuin hyvän hintainen. Mutta kannattaa silti tutustua, että Kalenletteri on se paikka. Mä laitan se tuonne piiloon. En laita tuonne. No niin, mutta mukavaa päivänjatkoa sulle ja näkyillään taas. Moikka!